mitä käytännössä nyt Suomessa oikeasti pitäisi tehdä? Mikä sun mielestä olisi realistista, että minkä sä voisit saada eduskunnassa läpi sillä tavalla, että Suomessa muutettaisiin joku politiikka parempaan suuntaan? No, meidän täytyy saada ensinnäkin läpi semmoinen tavoite, että Suomi siirtyy 100% uusiutuviin energialähteisiin. Että me oikeasti tehdään pläni ja suunnitelma siihen, millä me luovutaan fossiilisista polttoaineista. Fossiilisia polttoaineita, niin kuin kivihiiltä, öljyä, maakaasua, me ei voida oikeastaan enää yhtään tuprutella ilmaan. Turpeen energiakäyttö pitää lopettaa. Miten me löydetään ne ratkaisut, että me voidaan käyttää kestävästi biomassaa, me voidaan lisätä tuulta ja aurinkoa. Miten me saadaan Suomeen semmoinen energiakäänne, jossa me siirrytään uusiutuviin energialähteisiin ja tehdään se myös sillä tavalla taloudellisesti fiksusti, ettei ne kustannukset karkaa vaikkapa joidenkin tukipolitiikan kanssa ihan kokonaan käsistä. Saksassa on tehty tämmöinen hieno energiakäänne, jossa uusiutuvien energialähteiden osuus on noussut ihan dramaattisesti. Toisaalta se on aiheuttanut aika paljon kustannuksia siellä ja se Saksan malli ei ole ihan ehkä kaikkein optimaalisin Suomeen, mutta tässä niin aika lähelläkin on hyviä esimerkkejä. Eli se olisi mahdollista? Se olisi mahdollista, uusiutuvia energialähteitä, energiatehokkuutta ja energiasäästöä. Ja sitten tietysti se, että miten me hanskataan meidän liikennepolitiikka sillä tavalla, että me pystytään lisäämään vaikkapa sähkö- ja biokaasuautojen kantaa siellä, missä niitä autoja tarvitaan, ja sitten toisaalta siirtymään enemmän joukkoliikenteeseen, raideliikenteeseen siellä, missä se on mahdollista.